No niin, sitten ollaan rannassa ja eiköhän laiteta nokka kohti Ritosaarta. Siellähän se saari on. Onnistukohan maihin nousu siitä, ei uskalla ottaa, mennään täältä. Siinä voisi ottaa jo aurinkoon. Täältä tullaan. Pidetään vähän vauhtia, niin päästään ylös ja jäädä jumiin. Kiitos kyydistä, Lynksi. Melkein jäätiin jumiin, mutta ei ihan. Katsotaan sitten, onko paikat kunnossa. Grilli on kunnossa ja keinu on kunnossa, mutta missä keinu on? Sitä me emme tiedä. Täällä on täällähän se keinu on. Täällä on katiska, mutta onko katiskassa kaloja? Zoomataan pikkusen. Selkeästi tilanne on sen tyyppinen, että kaloja ei ole. Mutta makkaraa voidaan toki paistaa, koska makkaratikut on paikallansa. Piharakennus näyttää hyvältä. Vanha piippukin sieltä pilkistelee. Noin, ja onpa se väylämerkkikin paikallaan. Savupiippu on kestänyt talven rasitukset. Kurkataanpa sitä vielä. Hyvin on pikeys pitänyt. No niin. Se on hyvä, se on hyvä. Kurkataanpa vielä viimeinen puoli tältä puolelta. Aurinkopaneeli on paikallaan ja mökki muutenkin ihan asiallisessa. Mutta hei, tämähän heijastaa kaiken takaisin. Eihän tästä näe kuin oman kuvansa. Kyllä. Soutuvene siellä ja täällä kaasupulloteline. No niin, kiitokset seurasta ja uutempaan kertaan.